Teatterissa 2013 meneillään. Kerro, ketä te olette? Mä oon Veera Alanen, 16 vuotta, pian 17, ja oon Turusta. Mä oon Oona Oikarinen, 16 V, ja mä olen Maskusta. Kuvaile yhdellä sanalla teidän esitystä. Erilainen. Miksi sä aloitit näyttelemisen? Koska mä oon aina ollut kova ääninen ja kova puhumaan, ja tavallaan mulle niinku, mä oon näytellyt koko elämäni silleen just vaikka leikkiessä ja tällaista, niin sitten se tönäsy siihen tuli sit äitiltä, kun menin Maskun kesäteatteriin, että voisit kokeilla niinku mennä puhumaan ihan niinku lavalle, että saisit siitä jotain irti siitä puhumisesta. Ja, joo. Mistä koostuu sun mielestä hyvä esitys? No, harjoituksesta ja hyvistä tyypeistä ja luottamuksesta toisiin ja hyvästä alkulämpöstä. Jännittikö ennen näyttelemistä? Jännitti erittäin paljon. Siinä pari minuuttia ennen esitystä se jännitys niin kuin laski ja sitten tuli vaan semmoinen hiljainen hyväksyntä, että joo, nyt me mennään tuonne lavalle ja vedetään hyvä show. Mut koko päivä on ollut semmoinen pieni tärinä päällä kyllä. Minkälaista siellä lavalla on olla? Miltä se tuntuu? Tosi silleen niinku, että niinku ajas elämiseltä, että niinku, nyt mä oon tässä ja nyt mä teen tätä. Ja just silleen niinku, kun ei ole lavalla, tai no, me ollaan kyllä koko ajan lavalla siinä meidän esityksessä, mutta silleen kun katsoo seinään, niin sitten on vaan silleen, että jee, mutta sitten pitää vaan seistä paikalla silleen. Niin, tosi hienolta. Varsinkin jos se sujuu tosi hyvin, niin sitten on niinku tosi... Yes. Mitä teatteri sulle merkitsee? Teatteri merkitsee mulle jotain semmoista tavallaan niinku irtiottoa arjesta ja semmoista tietenkin meidän ryhmässä varsinkin yhdessä tekemistä ja sitä kavereiden kanssa olemista ja yhteistyötä ja sitten semmoista niinku jotain erilaista kuin arki. Kiitoksia haastattelusta.